Seuraavaan infoon, jotka siis molemmat on ollut tosi isoja ja aihekokonaisuuksiltaan tärkeitä sellaisia, joita valtuusto saa näistä asioista kattavasti tietoa vuoden alussa ja työllisyysasiat ja työllisyyspalveluiden päällikkö Seija Mustonen, olkaa hyvä. Ja otsikkona on työllisyyden edistämisen palvelukokonaisuus. Koko kirja. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Ensinnäkin tahdon kiittää, että olen saanut kutsun tänne kertomaan työllisyysasioista, koska nämä asioita, jotka paljon puhututtavat. Nämä paljon puhututtavat tuolla lehtien palstoilla ja nämä puhututtavat teitä myös usein täällä valtuustossa. Ja on todella hieno asia, että myös itse pääsen tässä kommentoimaan ja infoamaan sitten näihin liittyvissä asioissa. Ihan aluksi vähän taustaa. Työllisyyden edistämisen palvelukokonaisuuteen liittyviä tulevaisuuden kuvia. Eli ensi vuoden alusta 2015 on suunnitteilla parikin lakiuudistusta, jotka koskettavat työllisyyspalveluita ja tuovat kunnille lisää vastuita ja muuttavat näitä rakenteita. Toinen niistä on laki työvoiman palvelukeskuksista ja niiden lakisääteistäminen, ja toinen on työmarkkinatukiuudistus, jossa esitetään, että kunnat ottaisivat vastuuta myös jo 300 päivää työmarkkinatukea saaneiden henkilöiden työllistämisestä ja näistä työmarkkinatuen kustannuksista. Ja näiden muutosten myötä tai niiden tavallaan visioiden äärellä on sitten Oulun kaupungin luottamushenkilöstöllä ollut viisautta lähteä pohtimaan, mitä asioita tarvitaan näiden muutosten kohtaamiseen. Tässä yhteydessä haluan erityisesti kiittää kaupunginhallitusta ja kaupunginhallituksen kehittämisjaostoa, koska siellä käyty keskustelu on ollut erittäin kiinnostavaa ja innostavaa ja myös hyvin paljon evästystä ja opastusta näiden tehtävien hoitamiseen on siellä myös tullut. Nyt sitten varsinaisesti tähän aiheeseen. Halusin ottaa ihan muutaman tämmöisen perustilastokatsauksen tässä, että missä me ollaan, koska useat teistä kyllä seuraavat erittäinkin aktiivisesti tätä tilannetta, mutta että kaikilla olisi sama lähtökohta nyt sitten tämän tiedon osalta. Eli Oulun kaupungin työttömyysaste joulukuussa oli 16,3%, ja valtakunnallinen työttömyysaste oli tuo 12,6%. Eli nähdään tuosta kolmen vuoden käyrästä, minkälaisessa muutosmylläkässä työllisyystilanne ja työttömyystilanne on ollut tässä vuosien aikana. Eli tuo trendi kausivaihtelusta tasoitettu on loivasti nousujohdanteinen ja aivan liian korkealla tasolla. Sitten jos katsotaan, miten muissa suurissa kaupungeissa menee, niin Tampere ja muun muassa Jyväskylä ovat kohdanneet tämän hetken taloustilanteen ja työllisyyden ja työmarkkinoiden haasteen vielä meitä vaikeammalla tavalla. Katsotaan sitten vuoden 2011 ja 2013 tilannetta ja nähdään, että tämä muutos on todella kolmen kaupungin kohdalla koko ajan ollut vaikea, eli Tampere, Jyväskylä ja Oulu, mutta että esimerkiksi vuoden 2013 vuoden aikana Oulun kaupunki on pystynyt sitten tuossa parantamaan hieman sitä asemaa tai tasoittamaan sitä tilannetta sillä tavalla, että tilanne ei ole vaikeutunut ihan tuohon äärilaitaan saakka, vaikka voisi olettaa, että nimenomaan meidän rakennemuutoksen yhteydessä näin olisi hyvinkin helposti käynyt.
viittaan näiden ICT-alan työpaikkojen katoamiseen ja suuriin rakennemuutoksiin sen myötä. Työttömien lukumäärä suhteessa avoimien työpaikkojen määrään on tämän vuoden aikana heilahdellut kovasti. Tuossa alkuvuodesta meillä oli noin 10 hakijaa yhtä työpaikkaa kohti, ja nyt olemme tilanteessa, että yhtä avoimena olevaa työpaikkaa kohti meillä on liki 20 työtöntä työnhakijaa. Tämä muutos on kova, ja tässä muutoksessa ovat myös muut kaupungit, mutta että se ei kuitenkaan auta meitä tämän työpaikkaomavaraisuuden suhteen, vaan vaatii koko ajan jatkuvaa työtä ja työskentelyä näiden työpaikkojen löytämisen ja niiden uusien työpaikkojen luomisen suhteen. Jotain hyvääkin. Olemme kuitenkin työllistämisen toimenpiteissä valtakunnallisesti tehneet todella paljon asioita ja valtakunnallisesti suhteessa työvoimaan meillä on eniten toimenpiteessä ihmisiä. Eli tuo 5,7% työvoimasta, jos laskettaisiin yhteen tuon nykyisen työttömyysprosentin kanssa, meidän työttömyysaste olisi 22%. Että jotain torjuntaa on pystytty tekemään, ja se, että me olemme tässä torjuntatyössä valtakunnallisesti kuitenkin ykkösiä, tuottaa minulle itselleni siinä mielessä paljon iloa, että kun me teemme kovasti töitä, se myös näkyy täällä tuloksissa ja jotenkin pystytään myös teillekin näyttämään jollakin tavalla, vaikka nämä työttömyysluvut ovat edelleenkin todella julmat. Ja myös työllistettyjen määrä on Oulun kaupungissa suuri ja tämä on tilanne, jossa meillä ei ole kovin paljon vaihtoehtoja näiden palveluiden osalta. Eli kaupunki omilla toimillaan pystyy torjumaan tätä vaikeaa työttömyystilannetta työllistämällä tai työllisyyspalveluita toteuttamalla ja järjestämällä. Ja tässä nähdään jo, että myös siinä me teemme valtakunnallisesti todella paljon töitä. Nuorten tilanne on keskiössä ja se on toinen näistä Oulun kaupungin työllisyysstrategisista pääpainopistealueista. Voisi varmaan todeta, että ihan tärkein. Ja siinä mielessäkin nyt ollaan pientä parannusta saatu, että kun tämä yhteenlaskettu nuorten työttömyys, alle 30-vuotiaiden työttömyys vielä on ollut tuossa tämän vuoden ajan aika monena kuukautena yhteenlaskettuna 35%, niin tuolla vastavalmistuneiden osalla ollaan saatu tilannetta kehittymään siihen suuntaan, että yhteenlaskettu työttömyysprosentti on saatu laskettua tuonne 33%. Ja koska tässä yhteydessä ei ole mahdollisuutta tarkastella kovin tarkasti nuorisotakuun kaikkia eri toimenpiteitä, olen tuonne liittänyt tuohon materiaaliin tuon linkin nuorisotakuun seuranta joulukuulta 2013, joka vie teidät, mikäli olette kiinnostuneita tilannetta tarkastelemaan, ELY-keskuksen uudelle työtään nuorisotakuuraportin sivulle, joka koskee Pohjois-Pohjanmaan aluetta. Sieltä voitte todeta, että nuorten työttömyyden pitkittymiseen ollaan pystytty vaikuttamaan, ja vaikka nämä määrälliset määrät ja volyymit ovat edelleenkin korkeat. Ja se, mikä tässä kuvassa minua huolestuttaa, on tuo yli 50-vuotiaiden yhä kasvava työttömyys. Ja se, mitä se meille pitkällä aikavälillä tulevaisuudessa sitten tarkoittaa. Nuorten osalta on toivoa ja tulevaisuutta pitkästi eteenpäin, mutta yli 50-vuotiaiden työuran suhteen me tiedämme kaikki, että siinä on haasteita. Ja nämä kuntien osuudet työmarkkinatuen kustannuksista, tuolta nähdään loppuvuoden osalta, että henkilömäärätasolla ollaan henkilöiden osalta alenemaa tullut jo tuossa
kesän alkaen trendi on laskeva, mutta pelkään vielä tämän vuoden alkuvuoden lukemia, kun nämä joulukuun työttömyysprosentit olivat tässä näin kovat, että miten se tulee kuormittamaan sitten myös näitä tilastoja sitten vuoden 14 ajalta. Euromääräisesti tuolla olemme pystyneet tarkastelemaan näiden Kelan laskutusten suhteen myös arvioimaan niiden raporttien oikeellisuutta ja laskutusten korjaamisella saatu merkittäviä taloudellisia vaikutuksia myös aikaan. Kaikkea tätä työtä ja kaikkea tätä tekemistä on tämän Oulun työllisyysohjelman 2013 ja 2016 toimenpiteiden osalta ja esitysten osalta pohdittu ja mietitty, että millä tavalla näihin meidän tiettyihin pullonkaulakohtiin voidaan puuttua. Nettotyöpaikkojen lisääminen tai uusien työpaikkojen tekeminen katoavien työpaikkojen tilalle ja piilotyöpaikkojen ja tekemättömän työn löytäminen ovat tärkeitä asioita. Myös erityisesti PK-alan työnantajien palkkauskynnysten madaltaminen on tavoitteena muun muassa tulevan vuoden osalta. Meillä on elinvoimainen kaupunki ja meillä on hyvä draivi täällä menossa. Ja meidän täytyy tarttua näiden synkkienkin lukujen keskellä meidän vahvuuksiin, osaamiseen, luonnonläheisyyteen, viihtyvyyden ja logistisen saatavuuden ja ennen kaikkea tämän tekemisen meiningin suhteen. Ja kaikella tällä yhteisellä elinvoimaisella asenteella päästä vihdoin tarttumaan meidän vaikeimpiin ongelmiin, muun muassa tämän nuorisotyöttömyyden tilanteeseen. Työ ja tekijän kohtaaminen, siinä se on monen ongelman ydin ja toisaalta ratkaisu. Siinä ei auta muu kuin työ ja toiminta. Tiivis työllisyyskentän toimijoiden yhteistyö, olemassa olevien palveluiden ja uusien palveluiden kehittäminen ja ennen kaikkea osaamisen päivittäminen ja uudelleen suuntaaminen nimenomaan tämän päivän työmarkkinoiden tarpeeseen. Esimerkkinä ICT-alan puolella, ei siinä hygieniapassilla tai alkoholianniskelupassilla tai työturvallisuuskortilla paljon ole sanottavaa, kun ICT-alan DI-insinööri tulee tuolta työnhakijaksi. Kyllä siellä tarvitaan ihan uusia palvelukonsepteja, koulutus- ja työ- ja toimintaratkaisuja, mitä näihin haasteisiin pystytään vastaamaan. Tästä työllisyysohjelman toimenpideesityksistä en lähde sen tarkemmin käymään läpi, mutta haluan nostaa ainakin kaksi asiaa täältä esille. Toinen on työvoiman liikkuvuuden edistäminen. Viime viikolla vietettiin Suomitalon avajaisia Tromsassa ja siellä oli mukana työllisyyden edistämisen Drive Recruit -henkilökunta ja käynnistämässä sitä yhteistyötä ja toimintamallin kehittämistä, missä muun muassa työvoiman liikkuvuutta voidaan edistää. Meidän alueen työmarkkinat eivät valitettavasti riitä kaikille meidän osaajille ja työvoimalle, koko tälle työvoimamassalle, mitä meillä täällä on. Toinen asia tästä asiakohdasta on nimenomaan mikro- ja pienyritysten osalta, että pystymme edistämään heidän työllisyystoimiaan ja rekrytointiaan. Ja tämä nuorten työllisyyspalvelukokonaisuus, se on asia, jonka kehittäminen ja joiden edelleen toteuttaminen uusien ratkaisujen äärellä on tärkeää. Vanhat toimenpiteet ja vanhat palvelut, ainakin ilman valtuuksia, ontuvat kovasti. Ja se työ ja tekijä, kuinka pystymme erilaisista nivelvaiheista luomaan palveluketjuja, joilla nämä kohtaamiset mahdollistetaan. Tämän vuoksi olette kaupunginvaltuustossa, kaupunginhallituksessa,
kaupunginhallituksen kehittämisjaostossa edellyttäneet meiltä muutoksia, joilla työllisyyspalveluiden kokonaisuutta ja rakennetta on lähdetty muuttamaan. Työllisyyspalvelut on nyt keskitetty konsernipalveluihin sen hallinnon palvelualueelle, siellä työllisyyden edistämisen kokonaisuuteen, ja olemme lähteneet ratkaisua etsimään siitä, kuinka työnhakijoiden palveluita kehitetään, työnantajien palveluita tulee kehittää, kolmannen sektorin kumppanuustoimintaa tulee kehittää. Myös verkkopalvelut myös työllisyyden edistämisessä ovat tärkeitä. Ne eivät sovellu kaikille, mutta osan osalta niissä on mahdollisuus viedä asioita eteenpäin myös verkon kautta. Ja sitten tämä kehittäminen, hallinto ja hankinta-asioiden hoitaminen. Vastuulliset hankinnat ovat kokonaisuus, jolla myös voidaan työllisyyttä edistää alueellisesti ja paikallisesti. Tähän palvelukokonaisuuteen kuuluvat vuoden 2014 alusta työvoiman palvelukeskuksen palvelut asiakkailla. Siellä nimenomaan on hyvin monialainen palvelutarve. Asiakkaiden ikärakenne vaihtelee aivan tuolta 17-vuotiaasta aivan tuonne työuran loppupuolelle. Kuntakokeilu työllisyyspalveluyksikkönä palvelee ennen kaikkea yli vuoden työttömyynä olleita asiakkaita ja erityisesti yli 500 päivää työttömyynä olleita asiakkaita. Asiakkaiden ikä vaihtelee tuosta 20 ylöspäin. Sitten on nuorten työllisyyspalvelut, joka tarjotaan nimenomaan matalan kynnyksen palveluvaihtoehtona ja suunnattu erityisesti nuorille alle 29-vuotiaille. Ja sitten nämä työllisyyspalvelut, esimerkiksi työnantajien, niin yhteisö- kuin yritystyönantajienkin kuntalisätoiminta, erilaiset avustukset, erilaiset projektit ja kampanjat, joista nostaisin esille muun muassa nämä vastuulliset hankinnat, Drive ja Rekryn työvoiman liikkuvuutta ja ICT-alan rakennetyöttömyyttä edistävän hankkeen, nuorten osalta haaste- ja tiimityöskentelyn, duunaritoiminnan ja nyt uutena asiana hyvinvointiluotsitoimintamallin kehittämisen yhdessä yhteisötoiminnan ja hyvinvointipalvelujen ja sivistys- ja kulttuuripalveluiden kanssa. Työnhakija-asiakkaiden palveluvalikoimaa ja työnantajien palveluvalikoimaa pyritään kehittämään koko ajan ja olemaan kuulolla, millä tavalla siellä tarvitaan uusia keinoja ja välineitä. Ja tämä kaikki muodostaa työllisyyspalvelukokonaisuuden nyt, joilla tätä konseptia nyt hoidetaan. Nyt meni jo useampi. Ja kun katsotaan vuoden 2013 toteumaa, voidaan todeta, että vuosi on mennyt työllisyyden edistämisen tavoitteiden osalta todella hyvin. Kuntatyöllistämisen piirissä on ollut noin 1200 ihmistä, tai itse asiassa ihan tarkasti 1200 ihmistä. Heistä oppisopimuskoulutuksessa on 64. Yhteisöissä yhteisöjen työllistämisen kuntalisää on myönnetty 909, joista oppisopimustyöllistämistä on ollut 91 henkilön työllistämiseen. Kuntalisää yrityksien työllistämiseen on tänä vuonna, tai siis vuoden 2013 aikana kohdistuivat yrityksiin ja järjestöihin, yhdistyksiin tämän kesätyösetelin kautta, ja kaupungille itselleenkin kesätyössä oli 997 nuorta. Kuntouttavaa työtoimintaa toteutettiin ennätyksellisesti, eli kokonaisvolyymi lähenee jo 6,538 oli henkilöiden määrä, jotka osallistuivat kuntouttavaan työtoimintaan. Ja myös työkokeilussa 945 eri henkilöä Oulun kaupungin toimissa. Eli nämä muutokset ja tämä keskittäminen on tuonut meille tehokkuutta ja valmiutta kohdata tätä tilannetta.
vielä tuosta kesäsetelimuutoksesta, mistä olemme lähteneet 2008 vuonna liikkeelle ja missä olemme nyt, kun tarjoamme koko ikäluokalle 15-17-vuotiaat kesätyösetelin kautta kesätyömahdollisuuksia. Vielä muutama kokonaisuus. Tuossa äsken mainitsin työllisyyspalvelukokonaisuuden, jota toteutetaan kuntakokeiluyhteydessä, ja sitä rahoitetaan työ- ja elinkeinoministeriön 75-prosenttisella rahoituksella. Ja tämän tavoitteena on kehittää palveluita, kun kunta koordinoi pitkään työttömänä olleiden palvelukokonaisuutta. Ja tätä hallinnoidaan täältä työllisyyden edistämisen palveluista. Ja ennen kaikkea tärkeänä on pidetty tämän Oulun kaupungin työllisyyspalvelukokonaisuuden osalta sitä, että pystytään aikaisempaan, nopeampaan tilanteen puuttumiseen ja tilanteen toimenpiteisiin ohjaamiseen. Ja toinen tärkeä asia, minkä haluan nostaa esille, on nimenomaan tämä jatkotyöllistymisen edistäminen, eli tämmöinen työhönvalmennuksen avulla yrityksiin työllistymisen työmahdollisuuksien etsiminen. Ja nimenomaan niin, että vuoden 2013 osalta jo 73 henkilöä löysi yrityksistä työpaikan. Rehellisesti voin sanoa, että en usko, että näistä työllistymismahdollisuuksista olisi ilman tätä palvelukonseptia toteutunut juuri mikään näistä. Uskon, että nimenomaan tämän asiakasryhmän kanssa tarvitaan tämmöistä syvää asiakasohjaustyötä ja tätä palveluprosessien kehittämistä. Kuntouttavassa työtoiminnassa nimenomaan tämän kuntakokeiluyksikön kautta oli lähes 100 henkilöä. Ja palkkatukityöhön noin 250 henkilöä ohjautui tätä kautta. Tässä on sekä yrityksiin työllistyneet että kaupungille täältä palveluiden kautta työllistyneet. Koulutukseenkin liki 50 henkilöä ohjautunut. Voin todeta, että olen ylpeä kuntakokeiluhankkeestamme ja sen tuloksista. Valtakunnallisesti myös olemme saaneet erittäin paljon arvostusta ja kiitosta. Ja erityisesti vielä yhden asian edelliseltä vuodelta haluan nostaa tässä ihan lopuksi esille. Kun me puhumme paljon kuntalaisten hyvinvoinnista ja yksi asia niistä osoituksena nimenomaan työttömien hyvinvoinnin osalta oli tämä viime vuonna toteutettu liikuntakampanja, joka minun mielestäni onnistui aivan yli odotusten, ja kun katsotaan, että liki 15 000 liikuntapaikkakäyntiä oli vajaan kolmen kuukauden aikana, niin tämä on todella hyvä tulos. Enkä ole ikinä työstä niin saanut niin paljon kiitosta ja tämmöisiä henkilökohtaisia lähestymisiä kuin tämän kampanjan toteuttamisesta. Eli vaikka tämä ei tokikaan ollut mitenkään yhden virkamiehen työtä, vaan tässä oli nimenomaan suuri kiitos liikuntapalveluille ja nimenomaan tästä hienosta yhteistyöstä, millä tämä toteutettiin myös TE-toimiston kanssa, niin tästä on kuntalaiset lähestyneet erittäin suurin kiitollisuuden osoituksin ja toivoneet myös tämän jatkoa. Ja totta kai olemme valmistelemassa ja toivon mukaan sitten myös päätöksenteon osalta päästään tämän asian kanssa eteenpäin sitten. Mutta tämä oli itselleni henkilökohtaisesti tärkeä asia ja uskon, että ymmärrät, että se on ollut tärkeä asia myös kuntalaisille. Ja tällä on moni henkilö, jotka ovat kirjeitä lähettäneet, kertonut, että he eivät olisi ilman tätä kampanjaa tähän lähteneet ja ovat sillä tavalla niin kuin aktivoituneet itsensä ja omasta itsestään huolehtimiseen ja hyvinvoinnistaan huolehtimiseen. Ihan lopuksi kiitän teitä kaikkia. Te kaikki ja me kaikki olemme mahdollistaneet näitä hienoja asioita. Ja toivon, että myös tänä vuonna pystymme työllä turvaamaan kuntalaisille hyvinvointia ja elinvoimaa. Kiitos.
kiitoksia Seija Mustana erittäin kattavasta infosta ja nyt sitten valtuutetuilla kysymyksiä ja keskustelua, niin valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, ja täytyy sanoa, että noihin puheenjohtajan kiitoksiin Seija Mustosen työstä, niin täytyy kyllä yhtyä, ja oli todella ilo kuulla näitä tuloksia, varsinkin tuosta kuntakokeilun haltuunottoprojektista, mikä teillä on ollut meneillä, ja samoin kuin työttömien näistä liikuntahankkeista. Mutta mun kysymykseni nyt kuuluu, että koskettaa oikeastaan näitä meidän nuorisotyöttömiä, kun meillä nyt on muun muassa meidän valtuustosopimuksessa on asetettu tavoitteeksi se, että nuorisotyöttömyysaste puolittuu, niin oletteko te tehneet sellaista profilointia näistä meidän työttömistä, että miten ne niin kuin jakaantuu valmistuneisiin ja ylipäätään sellaista profilointia, että se olisi niin kuin mielenkiintoinen tietää. Kiitos. Sitten valtuutettu oman toivio. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos Seija Mustonen. Taas on pakko jälleen kerran niin kuin sekä pitää puheenvuoro kuntalaisena yrittäjänä että niin valtuutettuna. Ja suuret kiitokset sitä työstä, mikä on nähnyt, mitä on niin kuin viimeisen parin vuoden aikana kehitystä tapahtunut. Ja miettikää, nämä on meidän probleematapauksia, nämä esimerkiksi 73 henkeä, jotka tuolta on saatettu työmarkkinan piiriin. Nämä on just niitä ihmisiä, joista me maksetaan niin sanottuja sakkomaksuja. Ja tällä minimaalisella organisaatiolla, mitä hänellä on käytettävissä, niin me saadaan tällaiset tulokset. Eli tämä on todellinen win-win-tilanne. Ja kannattaa muistaa, että pienet yritykset työllistävät edelleenkin paljon. Viimeksi viime viikolla otin heidän organisaatio yhteyttä yrittäjänä ja sanoin, että tarvitsen tämän ja tämän tyyppistä henkilöä. Samana päivänä sain 4 CV:tä, 2 puhelinsoittoa tein, toisen kutsuin heistä haastatteluun ja hän aloittaa nytten 3.2. ensimmäisessä työpaikassa sitten 2009 vuoden valmistumisen insinööriksi. Eli näitä meillä ihan tämmöisiä niin kuin helmitapauksia, jotka on motivoituneita, näillä meillä löytyy näistä teidän tietokannoista. Ilman teitä en olisi koskaan näitä. Mulla on 2 tapausta tämmöistä, jotka on rekrytoinut teidän kautta. Ja muuten en olisi työllistänyt heitä. Mistä minä löydän heidät? Lähdenkö laittaa Kalevaan ilmoituksen tämmöistä paikasta? En todellakaan. Mutta sinne vaan kuvaus, rohkaisen vaan niin kuin kaikkia käyttämään yrityksiä ja vielä enemmän toimimaan aktiivisesti yrityksissä. Et siellä on työntekijöiden tarve, mutta se, mistä he löytää, niin siinähän on se kysymys. Mut kiitoksia tosi paljon. Valtuutettu Snellman, olkaa hyvä. Joo, kiitos Seija hyvästä työstä. Todella vaikuttavaa kaiken kaikkiaan. Tästä työttömiä liikuntakampanjasta se oli tosiaan menestys, kuten kerroit, ja tästä olemme usein kehittämisjaostossa keskustellut. Olisin kysellyt sen jatkosta, mutta sinä vastasitkin siihen, että se on suunnitteilla tälle vuodelle. Kiitos. Sitten valtuutettu Krekelä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos Seijalle hyvästä ja kattavasta selvityksestä ja muutenkin varmaan niitä kiitoksia niin sateelee. Olisin ihan tämmöisestä käytännön asiasta kysynyt, kun luin tuossa aamun aviisista, että, ja niin kuin itsekin kerroit, että on henkilö teillä, joka näitä yrityskontakteja etsii. Mutta miten se on näiden nuorten kohdalla? Kuka se etsii ne nuoret, jotka on siellä hukassa sen valmistumiseen, taikka vaikka ei olisi valmistunutkaan, niin jälkeen? Ja ovat no tietenkin osa on sitä, että terve ruumis ei työtä kaipaa, eikä lähde aktiivisesti sitä etsimään, vaan on jäänyt sinne kotiin niiden tietokoneen ja ehkä kaljottelun ja muun varaan. Ja kun näitä työpaikkoja tässä, mitä kontakteja sitten löytyy yrityksistä, niin ne on varmaan ne aktiivisimmat nuoret, jotka tulee sitten itse hakemaan, että ongelmahan on tämä, jotka on sinne kotiin jääneet ja eivät välitä lähteä etsimään. Työvoimatoimistossa täytyy käydä tietyn väliajoin, mutta sielläkin sanotaan sitten, että se annetaan se seuraava aika ja sanotaan, että voit tehdä sen netin kautta, että ei ole välttämättä tarvitse edes tulla tänne. Että enemmän sitä ohjausta tietenkin toivois sieltäkin, että nyt sun kannattaa mennä sinne ja sinne, mutta että miten sitä työtä tehdään, että ne saadaan ne nuoret sieltä työn piiriin ihan käytännössä, sitä haluan kysyä. Sitten valtuutettu Kemppainen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. On helppo yhtyä näihin kiitoksiin ja todeta myös se, että keskittämällä nämä asiat selkeästi
ja vielä löytämällä siihen henkilö, jolla on näky tästä työstä, niin tulee hyviä tuloksia. Ja siitä me on saatu kuulla nytten. Mä olisin vielä halunnut kuulla siitä, että kun meillä Oulun kaupungin sisällä uudelleensijoituksen kautta on ollut myös mahdollisuus työllistää nimenomaan sinun johdolla näitä henkilöitä, niin siitä olisi varmasti valtuustollekin ihan kiva kertoa, että myös uudelleensijoitus on osa teidän työtä. Valtuutettu Salmen puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt ja sen jälkeen vastauspuheenvuorot, mutta valtuutettu Salmi, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, oikeastaan vähän viittaan tähän, mihin Minna Ooman toivio äsken, siis työnantajien rooliin. Minkälainen se teidän ikään kuin paletti on työnantajille, miten tarjoatte ja miten hyvin arvioitte tuolla palveluissa, että yritykset on tietoisia tästä toiminnasta ja voiko siihen vielä kehittää jotain? Me ollaan nyt viime päivinä ja viime aikoina nähty bussi näissä julisteissa näyttäviä ihmisiä, siis ihmisiä, jotka on todella työllistänyt nuoria, musta aika tärkeäkin puoli. Onko mahdollista, että meillä olisi tavallaan paikallisesti myös kasvoja, esimerkiksi nuoria, jotka voi kertoa oman tarinansa, koska jotenkin mä itse koen, että rohkaisevat tarinat siitä, että miten on saanut työpaikan, tai että siinä on sekä yrittäjä mukana, tai siis työnantaja ja sitten tämä työntekijä, ja on löytynyt hyvä pari. Onko tämmöistä miten laajasti pohdittu? Sitten Seija Mustanen, vastauksia väliin. Joo, kiitoksia. Kiitoksia puheenjohtaja, valtuutetut, ja suuret kiitokset kiitoksista. Tämä lämmittää kovasti mieltä. Jostain syystä tämä asia on mulle niin tärkeää, että on nyt jopa vaikea puhua, mutta ensimmäinen kysymys koski tätä nuorisotyöttömyyttä ja profilointia, ja kyllä olemme pyrkineet profiloimaan tätä työttömien rakennetta ja suuntaamaan ja etsimään palvelukonseptia nimenomaan jokaiselle, eli toisin sanoen aktiivisesti itse työtä etsiville nuorilla. Esimerkiksi meillä on tämä työpörssikanava, josta verkon kautta pystyy aktiivinen nuori itse löytämään itselleen työkokeilupaikan ja kiinnittymään sitä kautta muun muassa kaupungin työllisyyspalveluihin. Ja sitten esimerkiksi enemmän tukea tarvitsevien nuorten osalta meillä on seinättömän työpajatoiminnan konsepti, jossa nuorta tuetaan työkokeilun aikana. Hänelle myönnetään myös 2 kuukauden palkkatukityöllistämisjakso yrityksessä, eli kaupunki maksaa palkan, kun nuori on työllistynyt yritykseen 2 kuukauden ajan, ja autetaan ja neuvotellaan myös sen eteenpäin viemisessä, kun siitä mahdollisesti niitä jatkotyöllistymisiä myös suunnitellaan. Eli nimenomaan pyritään tämän profiloinnin kautta satsaamaan ja kohdentamaan asioita juuri sillä tavalla, että ne kohtaisivat niiden työnhakijoiden palveluiden tarpeet ja tilanteet. PK-sektori on erittäin tärkeä työllistäjä, etenkin nyt kun meidän suuret työpaikkavarannot tässä pikkuhiljaa ovat hiipumassa ja muut ollaan isojen tämmöisten rakenteellisten muutosten ääressä, niin nimenomaan PK-sektori on se taho, jossa me pystymme löytämään niitä korvaavia työpaikkoja, ja työtä siellä on. Valitettavasti palkanmaksukykyä ei aina, joten sen vuoksi katson, että nimenomaan tällaiset palvelut ja tukitoimet nimenomaan sen työllisyysasteen nostamiseksi sillä sektorilla on tärkeitä. Tästä liikuntakampanjasta edelleenkin todellakin pyrimme kehittämään sitä ja kehittämään sitä tätä liikuntakorttikäytäntöä myös osana kuntouttavan työtoiminnan järjestämistä, eli että nämä vaikeimmassa asemassa olevat työttömät aktivoisivat itseään liikkumaan myös näiden työllisyyspalveluiden aikana ja niiden toteuttamisen että tämä liikuntakortin käyttö mahdollistetaan myös siitä huolimatta, vaikka olet työllisyyspalveluiden asiakkaana ja toimissa mukana. Ja tämä nuorten etsiminen, millä tavalla toteutetaan nuorten etsimistä, niin toki meillä on erilaiset palvelukonseptit, etsivä nuorisotyö muun muassa sivistys- ja kulttuuripalveluiden puolella, nuorisopalveluiden puolella tekee kovasti tässä asiassa töitä ja ohjaa asiakkaita myös työllisyyspalveluiden piiriin.
mutta tulevaisuudelta odotan, kun tuossa aikaisemmin puheenvuoroissa mainittiin valtiovarainministeriön kuntakokeiluhanke, että pääsisimme sen nuorisotakuuosiossa toteuttamaan asiakasohjausmallia, jossa asiakkaat, nämä nuoret, saadaan heti aktivoimien toimien piiriin silloin, kun he ilmoittautuvat työttömiksi tai toimeentulotuen hakijoiksi, ja sieltä mahdollistetaan sitten myös tämä henkilökohtainen ohjaus. Ja nimenomaan se, että nuoret eivät välttämättä osaa tätä palveluiden käyttöä, että nimenomaan siinä asiassa niin kuin heitä avustetaan. Kemppaisen Marja-Leena pyysi, että kertoisi hieman uudelleen sijoittamistoiminnasta. Eli olen parin vuoden ajan yhteistyössä hyvinvointipalveluiden kanssa toteuttanut pilottia, jossa meidän kaupungin omaa henkilöstöä on sijoitettu uudelleen nimenomaan työllistämisen ohjaustoiminnan tehtäviin ja tämän työkokonaisuuden piiriin. Tällä hetkellä minulla on kaiken kaikkiaan 7 uudelleen sijoitettua työntekijää, jotka eivät omassa työssään selviytyisi erilaisten sairauksien tai tämmöisten työkykyyn liittyvien haasteiden vuoksi, mutta näissä 2 vuoden ajan toteutetuissa piloteissa heillä ei ole flunssapoissaoloja lukuun ottamatta ollut lainkaan poissaoloja, ja tämä asia on merkittävä asia myös näiden meidän varhemaksujen ja tämmöisen ennenaikaisen eläköitymisen näkökulmasta. Eli näille ihmisille on löytynyt arvokasta työtä kaupungin palveluksessa, erityisesti nuorten ohjaustyössä, ja pystytty kehittämään toimintamallia, jossa ollaan enemmän pystytty sijoittamaan sitten nuoria muun muassa hoivayhteisöihin, jossa on hyvinkin tarkkaan määriteltyä erilaiset kriteerit, miten siellä voidaan toimia, ja siellä on ammattitaitoinen ohjaaja nyt heitä neuvomassa ja opastamassa sen työn tekemisessä. Ja tuohon yritysten tietoisuuteen, miten yritykset löytävät nämä palvelut ja miten näistä nuorista ja näistä tarinoista kerrotaan, niin me olemme toteuttaneet, että meillä on 10 videoa nyt koottuna sekä pitkäaikaistyöttömien työllistymistarinoita että nuorten työllistymistarinoita. Olisin tosi mielelläni teille täällä sellaisen videon näyttänytkin, mutta kun ajattelin, että aikaa oli hyvin rajallisesti, mutta että mikäli toivotte, niin voi laittaa linkkinä esimerkiksi näitä tarinoita. Olemme tällä tavalla pystyneet niin kuin, tavallaan asiakaskohderyhmille kertomaan, mitä me teemme ja miten, mutta sitten yritysten tietoisuutta on näiden työhönvalmentajien yhteistyöllä pyritty edistämään, eli työhönvalmentajat kontaktoivat yrityksiä. Minna Oomantoivio just kertoi, kuinka se on tapahtunut, eli yrittäjä kertoo rekrytointitarpeestaan ja työhönvalmentaja etsii meidän työnhakijoista sopivia kandidaatteja CV-tietojen perusteella, ja niitä tarjotaan nimenomaan kohdennettuna tähän työpaikkaan, ja yrittäjä päättää, kuka on sopiva hänelle ja onko kukaan, mutta yrittäjille tarjotaan sitten näitä vaihtoehtoja. Ja tämä on yksi tapa, ja ihan viime aikoina yhteistyössä nuorisotakuun projektipäällikkö Timo Kettusen kanssa olemme tehneet tämmöisen uuden kehittämisidean. Kiitoksia Mikko Raudaskoskelle idean heittämisestä tuolla kehittämisjaostossa. Eli TET-toimintaan ja TET-toiminnan kehittämiseen, nuorten peruskoululaisten työelämän tutustumisen kehittämisen työhön on kytketty nyt myös työllisyyspalveluiden markkinointi, eli tämä TET-yhteistyöhenkilö kulkiessa yrityksissä myös markkinoi meidän työllisyyspalveluita sitten siellä ihan yrityksille, kertoo ja kyselee, minkälaista lisätietoa he mahdollisesti tarvitsevat. Ja tällä tavalla on päästy sitten kehittämään, vähän niin kuin isketään niin sanotusti 2 kärpästä yhdellä iskulla ja viedään 2 erilaista kokonaisuutta eteenpäin. Ja se on asia, jolla toivon, että on tulevaisuudessakin merkitystä, koska kun tätä työelämän tutustumistyötä nuorille kehitetään, myös kehitetään heidän työmarkkinavalmiuksiaan ja heidän kontaktointiaan yrityksiin ja tulevaa kesätyöllistymistä ja tulevia kesätyösijaisuuksia ja muita määräaikaisia työsuhteita. Eli toivon, että sillä saadaan sitten käynnistettyä sitten myös asioita eteenpäin.
Mulla olisi varmaan vaikka kuinka paljon teille kuulkaa kerrottavaa, mutta valitettavasti ei ehdi. Eli valtuutettu Simonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä tuli jo paljon kiitoksia, mutta en malta olla minäkään kiittämättä sekä hyvästä esityksestä ja ennen kaikkea tästä hyvästä työstä. Kysehän ei ole pelkästään rahasta, vaan ennen kaikkea inhimillisyydestä. Haluaisin kysymys koskee vaan ihan yhtä yksittäistä asiaa, eli oppisopimusasian kehittämistä. Meillähän on talousarviossakin ja tuossa esityksessä tuli esille, että sitä viedään eteenpäin, mutta tässä on viimeisten vuosien aikana heitelty palloa sekä täällä ja myös tuonne etelän suuntaan siitä, että näitäkö kuntakokeiluja on, niin voitaisiko lähteä täällä myös oppisopimuksen osalta kokeiluun, pilottiin sitten vähän tämmöisen Saksan mallin mukaisesti. Eli jos oikein olen ymmärtänyt, niin ainakin moni yrittäjä, työnantaja kokee, että se on tietynlainen riski sitoutua siihen oppisopimukseen, kun lähtöhetkellä ei tiedä, että miten se homma menee. Mutta jos päästäisiin siihen, että se oppisopimus oppilas olisi oppilaitoksen kirjoilla, ja tavallaan se pitkä epävarma sitoutuminen työnantajan taholta ei olisi niin tiukka, niin voi olla, että päästäisiin vielä parempiin tuloksiin. Onko tätä nyt suunniteltu eteenpäin, että voitaisiko sitä lisätä esimerkiksi tähän kuntakokeilun yhteydessä? Kiitos. Sitten valtuutettu Jämsä Uusta, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, kiitos Seijalle hyvästä esittelystä. Kyllä tilanne on niin vakava, että on syytäkin järjestää hätätyötä, koska osa näistä töistä on ihan oikeasti, voi melkein kutsua hätätyöksi. Sain olla työllisyyspalveluiden kanssa mukana käymässä Pohjois-Suomessa ja Kittilässä ja Pajalassa ja käytiin tutustumassa kaivostoiminnan työllistävyyteen ja sillä matkalla sain tutustua henkilökuntaan ja voin kyllä sanoa, että ovat tosiaan omistautuneita ja innostuneita tehtäväänsä, että varmasti saadaan hyviä tuloksia sieltä. Ihan semmoinen asia, että onko meillä sellaista palvelua ikään kuin työnantajapalveluna, että koska uusien työpaikkojen luominen on vaikeampaa kuin pitää yllä vanhoja työpaikkoja, eli voiko työnantajat ottaa yhteyttä, jos näyttää siltä, että heille tulee tämmöinen paikka, että he joutuisivat irtisanomaan työntekijän, että he voisivat ikään kuin sitten yhdistää vaikka sitä työntekijää jonkun toisen kanssa tai jotain tällaista, että voisi siinä vaiheessa ottaa yhteyttä, että siinä voisi olla sellainen paikka, missä voisi tukea jonkun aikaa ja sitten voisi ehkä jatkaa, että onko siinä myös tällaista palvelua. Ja sitten on tavannut jotain sellaisia vanhempia työttömiä ihmisiä, jotka on yli 50, niin he eivät ole tunteneet ollenkaan tätä palvelua. Eli osittain tämä palvelu on tuntematon vielä. Ehkä tämä on uutta Oulussa, tai sitten mitä kautta kuntalaiset saa tiedon tästä palvelusta. Sitten valtuutettu Roivainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kun kehittämisjaosto aloitti työnsä, niin siinä pohdittiin näitä tehtäviä, että mitkä ovat tämän jaoston keskeisimmät ja tärkeimmät tehtävät. Ja kyllä siellä aivan niin kuin ykköseksi nousi nämä työllisyyteen liittyvät asiat ja se, millä tavalla tähän työttömyyteen lähdetään sitten vastaamaan. Ja siinä sitten, kun suunniteltiin yhdessä ja kehiteltiin, niin päädyttiin siihen, että tällainen keskitetty malli on hyvä, joka sitten tuli myöskin tähän meidän yhteiseen valtuustosopimukseen, jonka pohjalta sitten tätä työtä on viety eteenpäin. Ja tässä työssä Seija on todella tehnyt aivan merkittävää työtä. Siitä näin jaoston puheenjohtajana erittäin lämpimät kiitokset vielä kerran. Ja pahoittelen, että minun puheenvuoroni jäi ajelehtimaan jostakin syystä tänne hännille. En tiedä syytä, minä kyllä varasin sen vähän aiemmin jo, mutta niin siinä vaan kävi. Mutta ei anneta tämän haitata. Kysymys vähän saman tyylinen kuin Simosen Pekalla tuossa, että tämä oppisopimuskoulutus on sellainen, jossa ehkä voitaisiin päästä aivan johonkin uuteen malliin täällä Oulussa. Ja tästä meidän varmaankin kannattaisi ottaa koppia. Kysymys kuuluu, että minkälaisia ajatuksia Seijalla tästä asiasta on. Sitten valtuutettu Huotari. Kiitoksia puheenjohtaja ja kiitoksia tästä esittelystä. Tässä kuntakokeilussa on tehty todella hyvää työtä ja siinähän on niin paljon resursseja nyt tullutkin tänne Oulun kaupungille, että se on oikein hyvä, että se on tullut jo näitä tuloksia.
Samoin tämä liikuntakampanja on erittäin hyvä. Eli tarvitaan siis lisää tällaisia ideoita. Ja mä kysynkin, että kun tässä työllisyysohjelmassa on nyt näitä kovia tavoitteita, siis ne on sillä tavalla kovia, että jos me päästäisiin tähän nuorisotyöttömyyden osalta esimerkiksi niihin tavoitteisiin, niin tarvitaan aivan radikaalisti lisää toimenpiteitä. Niin minkälainen toimintaohjelma tähän aiotaan? Mä kysyn aikaisemmista kaupunginjohtajalta, mutta hän ei tietenkään sillä lailla tiennyt tätä käytännön tilannetta, niin että onko tähän suunnitteilla niin kuin toimintaohjelma erikseen, että millä askelluksilla tässä päästään eteenpäin? Ja niin kuin mitä uusia tämmöisiä kampanjoita, joissa haetaan niin kuin uusia ratkaisuja. Sitten onko kartoitettu täällä näitä työllistymisen esteitä, koska ihan selkeästihän niitä on olemassa vaikka kuinka paljon, esimerkiksi ulosotot, tämmöiset terveydelliset esteet ja niin edelleen. Ja niitä olisi varmaan hyvä kartoittaa, että ihmiset tietää, että tietää myöskin päättäjät ja palvelujen suunnittelijat tietää, että mikä on siellä taustalla, että minkä takia niin kun asiat keskeytyy tai ei lähetä sinne toimenpiteisiin. Ja näissä THL:n tutkimuksissa on tullut selkeästi esille, että tarvittaisiin kuntoutustoimenpiteitä, niin minkälainen, onko teillä kehitelty jotakin malleja? Ei tarvitse nyt kaikkia vastata, mutta kun, jos ne löytyvät vain jostakin, niin mielellään niitä näihin kuntoutuksiin, koska kokemus sanoo sen, että nämä yleensä hyväosaiset ihmiset, työssä olevat ihmiset käyttää näitä paljon enemmän kuin ne henkilöt, jotka niitä eniten tarvitsisivat. Sitten tätä työmaata kyllä riittää, kun me maksamme melkein sen 10 miljoonaa viime vuonna tätä työttömyyssakkoa ja nuorista alle 30-vuotiaistakin vielä tämän 1,5 miljoonaa. Eli me joudumme lähettämään valtiolle takaisin rahaa, eli meillä käytännössä on olemassa rahaa, jota meidän pitäisi niin kuin vaan miettiä, että millä tavalla nämä saataisiin niin kuin yhdistettyä. Ja sitten ihan lopuksi niin odotin, että Sirpa Ahola-Laurila olisi käyttänyt puheenvuoron täällä, koska hän on hyvin voimakkaasti arvostellut kaikkia kolmannen sektorin toimijoita lehtien palstoilla ja myöskin kaupungin työllistämistoimintaa, että hän olisi nyt täällä kertonut sen, että miten hänen mielestään nämä asiat olisi pitänyt hoitaa. Valtuutettu Pohjola, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, mä haluan tässä tuoda esille tämän nuorten kuntouttavan työtoiminnan malli, joka tapahtuu liikunnalla ja ravinnolla. Ja siinä on ollut 15 nuorta, joista jopa 5 vuotta työttömänä olleita, joilla on monennäköisiä murheita, ja heille tehtiin sit siinä alkuvaiheessa tämmöinen kartoitus siitä omasta elämäntilanteesta ja 3 kuukauden työllä 3 kertaa viikossa liikuntaa, ravintoa ja nyt sitten vanhustyön auttamista, niin nämä nuoret, ne tulokset parani hirveästi niin liikuntaharrastuksen kuin sosiaalisten suhteiden, raha-asioiden ja mielialaan liittyen. Eli nämä on niitä kuntouttavaa toimia, joilla sitten saadaan nuoret siihen kuntoon, että he kykenevät hakeutumaan niille seuraaville portaille. Ja tämän tyyppistä toimintaa meidän täytyy mielestäni lisätä. Tuohon sakkomaksuun, niin meillähän on nyt, me saadaan hyvin tarkkoja tietoja näistä pitkäaikaistyöttömistä postinumeron perusteella tietää, että paljonko, kun pyydettiin tuon Höyhtyön hyvinvointipisteen suunnittelutyössä, haluttiin tietää, että paljonko näitä pitkäaikaistyöttömiä on, niin sieltä tuli postinumerot ja saatiin ne luvut, ja se niin kuin iso murhe on täällä yli 50-vuotiaissa miehissä, joiden määrä on todella suuri. Sinne tarvitaan erinäköisiä kuntouttavia juttuja ja muuta. Ja mä laskin tuossa, että jos kaikki meidän 22 suuraluetta päättäisivät, että me tehdään yksi oma osuus tästä asiasta, ja jokainen ottaisi 100 kuntouttavaan työtoimintaan, niin se 100, jos on kuntouttavassa, niin se on jo 400 000 vuodessa säästöä siihen sakkomaksuun. Ja 400 000 kertaa 22, niin sen jälkeen meillä ei niitä sakkomaksuja oikeastaan olisi. Tämä ei voi olla vain työllistämispalveluiden asia, vaan tässä täytyy
sanoa, että jos me sanotaan, että koko Oulu ikääntyneiden asialla, niin meidän pitäisi sanoa, että koko Oulu työttömyyden asialla, eli sen, että me saadaan ihmisille niitä polkuja. Sitten valtuutettu Myllyniemi ja sen jälkeen valtuutettu Ahola Laurilla ja sitten Seija Mustonen. Myllyniemi, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, nyt on pahimmassa asemassa ovat ne nuoret, jotka eivät ole missään kirjo sekä kansissa. Heitä ei tiedetä, tiedetään vain, että meillä on ihan niin paljon, mutta kukaan viranomainen ei anna toinen toisensa tietoja täälläpä. Se kävi toimeentuloluukulla, että kävi täällä. Eli kyllä meillä on kovat määräykset siitä, että eri viranomaisten pitää kerätä kaikenlaista tietoja ja tilastoa, mutta sitten meillä on tietosuojavirasto tulee, kun tekee ihan lainmukaisesti estää nämä, että näitä tietoja ei pysty keskinäisen jakaa. Kysymys kuuluu siis varsin tyhmä kysymys tämän perustelun jälkeen. Olisiko viranomaisten tietojenanto-oikeuksissa tai jopa velvollisuuksissa parantamisen varaa? Pitääkö lakeja ja jopa peräti muuttaa, jotta tämmöistä ihmeellistä tilanteesta päästään eroon? Sitten valtuutettu Ahola Laurila, olkaa hyvä. Kiitoksia. No ihan sen verran, ei pitänyt tähän nyt ottaa puheenvuoroa, mutta haluan sanoa, että mä en missään nimessä kolmatta sektoria vastusta. Itsekin toimin useamman kolmannen sektorin alueella, muun muassa Mielenvireys ry:n puheenjohtajana. Tosin siellä nyt työntekijät, lähes kaikki saa palkkaa, vähintäänkin palkkatukea. Eli mä nyt lähinnä vastustan ilmaistyövoiman käyttöä, mikä on varmasti tullut selväksi. Ollaan sinunkin näistä jossain tilanteessa juteltu. Ja toivon kyllä ihan oikeasti, että tässä ei tule käymään niin, että kaikki tällaiset työkokeiluina muut paikat, niin se olisi niitä oikeita työpaikkoja, mikä on ihan todellinen vaara. Ja että sekin huomioitaisiin. Sitten mä pyydän Seija Mustoselta erittäin tiivit vastaukset. Kiitoksia puheenjohtaja, kiitoksia valtuutetut kysymyksistä ja ennen kaikkea tosiaan mieltä lämmittävistä kiitoksista. Tuo oppisopimusasia on todella tärkeä väylä. Se ei suinkaan ratkaise kaikkea tässä maassa, niin kuin aika sitä todella paljon eri puheenvuoroissa ratkaisuna käytetään, mutta se ei ratkaise kaikkea, mutta aivan totta, se on kuitenkin voi olla monen nuoren tai jopa pitkään työttömänä olleen henkilön mahdollisuus. Nimittäin nyt näiden yhteishakumuutosten ja muiden kouluasteen uudistusten myötä jo tutkinnon omaavat, mutta työmarkkinoilta tippuneet henkilöt tai tässä yhteishakumenettelyssä syrjään jäävät aikuiset, heidän ammatillinen kehittymisensä voi tässä vaarantua, ellei me huomioi uusilla toimintatavoilla, muun muassa oppisopimusmalleilla, myös heidän tilannettaan. Mutta ennen kaikkea sitten tuo, että tavallaan tämän Saksan mallin tapaisesti pystyttäisiin luomaan uusi kanava sillä tavalla, että se myös työnantaja osapuolelle on mahdollista toteuttaa, on tärkeä asia. Ja meillä on tässä muun muassa kehittymisjaoston kanssa ollut keskustelussa tämmöinen työpankkitoimintamalli, jolla mahdollistettaisiin sitten se koulutus jopa usean yrittäjän työssä oppimispaikoilla. Eli se työnantajuus olisikin siellä työpankilla ja nämä työpaikat, yrittäjät toimisivat työpaikkakouluttajina sitten siinä mallissa. Mutta siellä on myös koulutusorganisaatioiden osalta myös niin kuin kehittämistyötä menossa ja on myös ajatus, että nimenomaan enemmän Saksan mallin mukaisesti nämä opiskelijat olisivatkin koulutusmallissa opiskelijoina, eli tämän opiskelijaetuuden mukaisesti. Mutta nämä asiat ovat vielä tässä vaiheessa verrattain monen vaiheen takana, mutta että niiden kehittämistyössä ollaan aktiivisia. Vanhojen työpaikkojen tukemiseen, mitä Vaili kysyy, niin valitettavasti ei ainakaan tällä hetkellä ole mahdollisuutta, mutta tuli mieleen, kun puhuit tuon esimerkin, niin tämmöinen sirpaletyön kokoaminen ja niiden työmahdollisuuksien tarjoaminen, eli sen vajaan työpanoksen tai vajaan työresurssin tarjoaminen jollekin toiselle työnantajalle voisi tuoda helpotusta näihin tilanteisiin ja ajattelin panna muistilokeroihin sen, että tuossakin on yksi mahdollisuus niin kuin tavallaan ylläpitää työllisyyttä. Tietoa palveluista saadaan meidän nettisivujen kautta ja me erilaisilla kampanjoilla ja tämmöisillä
kampanjoilla muun muassa seurakuntien kanssa yhteistyössä on toteutettu, diakoniatyön kanssa yhteistyössä on toteutettu kampanja. Me ollaan jalkauduttu alueille, nimenomaan sitten myös tämä alueellinen työllisyyspalveluiden toteuttaminen. Eli meillä on tämmöistä työllisyyspysäkkitoimintaa, että ollaan jalkauduttu tuonne marketeille ja toreille myös kertomaan palveluista. Ja jopa kaupunginhallituksen kehittämisjaosto on lupautunut kampanjoimaan kanssamme työllisyyspalveluiden markkinoimisesta. Ja meillä on se tässä ihan näillä näppäimillä toteutettavana. Ja sitten vielä tuosta toimintaohjelmasta. Anne Huotari tiedusteli, onko tällaista toimintaohjelmaa toteutettavana ja millaisia työllisyys- ja kuntoutusmalleja on. Muun muassa tuo Tuija tuossa avasi yhtä, eli me pyrimme yhdistämään erilaisia palvelukokonaisuuksia ja viemään niiden niin kuin yhteistoteuttamisella asioita eteenpäin, että yksi asia ei ratkaise kaikkea, vaan se, että asioita toteutetaan samanaikaisesti ja rinnakkain, niin pystytään vielä menemään. Vielä yksi tärkeä asia tuosta tietojärjestelmistä tai niiden ongelmista, tästä tietosuojaan liittyvästä ongelmasta. Toivomme, että tässä valtiovarainministeriön kuntakokeilussa pystyisimme saamaan valtiovallan ja tuen tähän ja muun muassa erityislainsäädäntöä tai poikkeusmenettelyä tämän kuntakokeilun toteuttamiseksi, että saisimme tämän tietojen vaihdon mahdollisuuden, kun se koskee erityisesti näiden nuorten aktivointia, eli tämä toimeentulotuen ja työttömyyden ja näiden tietojen yhdistäminen siihen palveluohjaukseen olisi todella tärkeää, jolla pystyttäisiin puuttumaan sitten mahdollisimman varhain sieltä, kun niitä ongelmia on ja niitä tulee, ja niitähän on. Kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia tästä kattavasta infosta, ja pykälä kakkonen.